puolestaan Ilves sitten kyynentänään näin, päästään tykettä. Ja sitten jälleen heikko syöttö. Vasara. Ja nyt on Ataits aivan yksi siellä. Näkeekö Vasara hänet? Kyllä näkee. Ataits. Erittäin hyvä kosketus. Lähtee hakemaan laukausta. Ui, kunnon hyvä yritys, mutta pikkaisen jää. Pikkaisen jää ehkä piippuun tuon laukausta. Ei suuta syötön antajana. Laaksonen. Ja sitten erinomainen peli. Ja nyt on sitten Domanilla tilaa. Nyt on Domanilla erinomaisesti tilaa. Hän sotkeutuu paloon. Ja mikä torjunta Hilanderilta. Mikä torjunta Hilanderilta. Siinä pääsee aivan yksin laukaus. Ja siitä tulee sitten myös ensimmäinen keltainen kortti tähän otteluun. Ja sitten kovaa painimista siitä. Ja nyt on paikka! Nyt on paikka, mutta ei mene maaliin! Herrekuut! Tomi Petrescu pääsee aivan yksin vastakkain, mutta ei onnistu. Oi voi. Siitä niin. Tuksen peliä, lyhyt syöttö peliä hän SJK haluaa hakea. Se haluaa pelata niin sanotusti tämmöistä nopeaa jalkapalloa. Ja hetken aikaa parasta SJK:ta nähdäänkin. Mutta kun Ilves puolustaa erittäin kurinalaisesti tällä hetkellä. Ja toi Ilveksen kollektiivinen olemus on tällä hetkellä erittäin hyvällä tolalla, ja sitten sieltä tulee Akseli Pelvakselle vähän niin kuin puolivahingossa paikka, mutta hän liukastelee siellä vahingossa aikoinaan Suomeen. Aika. Ja näin, ensimmäinen 45 minuuttia tässä. Tapahtumia tämä toinen, 79. Ja sieltä sitten on kova paikka, mutta tästä ei synny valmista. Ja siinä kyllä Ilves on aloittanut tämän paljon. Ai, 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 sentään. Nyt tulee sitten kyllä kortti. Kyllä, sieltä nousee ottelun toinen keltainen kortti. Heikki Aholle. Ja tässä se näkyy vielä uudestaan. Kyllä, aivan selvästi Pelvaks. Heittää. Ja sitten lähtee Ilves loistavaan vasta hyvin. Mutta siinä on edelleen poikku hyykun loistava liuku Richie Domanilta. Siinä pelastaa kyllä Richie. Ja tästä pelaajasta, tältä pelaajalta uskaltaa odottaa jopa aika paljon. Nimittäin 2012 kaudella johti maalipörssiä. Ykkösessä. Ja sitten tulee Emeniken! Mutta Emeniken laukaus menee ohi maalista. Ja kun meikä täällä kertoo statistiikkaa, niin kentällä tapahtuu. Siinä oli nimittäin jälleen Emenikeltä osoitus siitä, että minkälainen pelaaja hän on kyseessä. Niin tosiaan 2012 kaudella Ariel Nyökam johti erittäin hienosti kyllä nytten. Ja rauhallisesti pelaa SJK, Ataits pelaa, ja nyt on Nykam. Nykam pyörähtelee siinä, ja nyt on Nykamilla paikka. Ja sitten lähtee, ui kun on vaarallinen, näyttää puoli huolimatta. Pahoittelen nyt, että toi perparim on meikälle päähän iskustunut. Meemet Etemaa heittää sinne tommosen pikku chipin taustalle, ja se meinaa sitten johtaa jopa maaliin. Näytti niin vaarattomalta aluksi. Mutta niin vain siitä meidän sitten omaa osaamistaan tuosta fyysisestä pelistä. Ja siellä pyö... Aho. Aho keskittää, ja nyt on vaarallisen näköinen tilanne, mutta se kuivuu kasaan. Sitten lähtee tuommoinen puolittainen laukusyritys. Ja siellä yksi Ilves-pelaajista vetää jos pakaadin omalla hyökkäysalueen. Ja nyt on paikka! Mikä save! Oi, mikä save! Ai, nyt kyllä sattuu pahasti. Nyt kyllä sattuu pahasti, kun siellä kaksi pelaajaa. Joka sieltä on kentän pinnassa, mutta olipa Jonne Jelmillä kyllä
Loistava paikka ja katsotaan nyt tuleeko siellä loukkaantuminen. Polvea näyttää, tässä se vielä näkyy uudestaan. Siinä yksi pelaaja vetää Spakaanin. Pelvas pelaa puoli huolimattomasti. Sen jälkeen Jonne Jelmille. Ja ai, no kyllä se menee, kyllä pitää nyt sanoa sen verran, että harmillisesti sieltä tulee sitten keltainen kortti myös. Jo kaksi maaliin johtanutta syöttöä. Ja Wayne Brownilta sopii odottaa tänään. Oh, sitten erittäin kova tilanne ja nyt kotiyleisö protestoi, mutta nyt tulee kyllä sen verran kova viikate, että tässä ei protestoinnit auka. No joo, kyllä nyt pitää sanoa, että kyllä tulee todella huolimattomasti siihen tilanteeseen, mutta on myös komea loikka. Ja live-kuvan ja tuon äskeisen kuvan perusteella, niin voi sanoa, että molemmat vetivät yli. Liukutaklaus oli tommonen, voisin sanoa, harmoton teurastaminen, joka ei kuitenkaan osunut kunnolla. Ja hyppykin oli komia tässä, se tulee vielä uudestaan. No, siitähän sen näkyy. Richie Dooman heittää tommoisen kosmonauttimaisen hypyn. Kyllähän tuo, sanotaanko liukutaklaus sen verran puolihuolimaton oli ja sen verran vaarallisesti tullaan ja kovaa tilanteeseen, että ehkä se keltainen kortti sitten oli ansaittua, mutta kyllä toi Rich Dormandin hyppy oli myös vähän, voisi sanoa, liioteltu. Ei ihan, väisti taklausta ja otti siihen sitten vielä ilmaa alle. Siitä sitten Suomen mäkihyppy maajoukkueelle, jolla on mennyt viime vuodet aika heikosti, niin siitä sitten mallia, että miten se laukaus hyppy lähtee. Pelvas juoksee maalin, ui mikä veto Atajicilta, mutta Hilander torjuu, se oli erinomainen. Vapaapotkutilanne jatkuu, mutta siitä selviää Ilves ja se oli erinomainen vapaapotku siinä. Hilander heittää pienimuotoisen hymyyn tästä näin. Akseli Pelvas juoksee, luulin että Pelvas laukoi, se tulee Atajic taustalta ja erinomainen laukaus, se osuu täsmälleen oikeaan paikkaan, mutta sen verran hidas laukaus, vaikka se tarkka ja erinomainen kierre siinä sitten onkin, niin Hilander saa JFC Lahti pelissä 92 minuuttia on pelattu ja siellä pompaa vielä 2-0.